Tervetuloa tähän Keyframein suoraan lähetykseen Reisjärven urheilukentältä. Paikoillanne valmiit. Hep! Sieltähän lähtee Laura vetää aivan loistavasti. Millaiset harjoitus- ja urheilumahdollisuudet tää Reisjärvellä on? Tosi hyvät. Täällä pääsee monipuolisesti harrastamaan ja harjoittelemaan kaikenlaista. Niin, että säkin vedät pituutta ja joo. Kuulaa ja joo. Hiihdät ja joo. Surffaat ja no, melkein. Niin, no melkein. Ja sitten täällä on hirveästi talkoolaisia. Joo, täällä on paljon. Se on hyvä puoli tässä, että saan talkootyöllä paljon tehtyä. Tämmönen Jukka Aho, tunnet sä hän? Joskus kuullut. Säkin oot näitä Reisjärven talkoolaisia. Kyllä, täällä tulee oltua aika paljon. Ja kyllä ihan niinku omasta halusta. Ei tämä ole pakollista, mutta tää on ihan niinku omasta halusta. Ja joku, onko 100 tuntia vuoden aikana? Miltä nyt tuntuu? Muuta maalle.